Nyt mennään sinne Yskyrveen häihin. Ja karjalan kielellähän meidän sanotaan swat boy. Koska swat boy on ne on häät ja tämä on Palefacein lempikappale Suistamon sähkön katalogista. Ja just äsken Paleface laittoi sosiaalisessa mediassa, missä voi laittaa kaikkia kommentteja. Laittoi, että onpa reittäkää se hienot koruti. Sitten minä sanoin, että on meidän miksaaja Paavolle, että tiedätkö Paavo, että me tunnetaan tuo Paleface. Niin ei sinne vielä mitään, Paleface tuntee Reettakaisen. Niin Reetta. No niin, nyt mennään sinne häihin. Swat boy piettiin. Swat boy piettiin, hei. Soitti karmuunille, swat boy piettiin. Swat boy piettiin. Swat boy piettiin. Kulkeinen kerransin hytty ja käytiin viiltaas. Vielä tanssittiin, vielä tanssittiin. Swat boy piettiin. Sit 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 vielä tanssittiin. Kuitenkin swat boy päin. Piästiin viinaa pieniisi, jotta soitas Rista kontra, jotta soitas Rista kontra. Swat boy piettiin. Reettakai se näytä meille. Me ollaan kuulkaa vedetty tätä biisiä nyt vuodesta 1900, mutta kuitenkin 2015. Mut tunnelmahan on se, että me ollaan vedetty tätä 1915. Kansanmusiikista on se hyvä puoli, että se kestää niinku... Se ei oo kuukausitavaraa vaan se, eikä vuosi vaan, se on niinku vuosisata. Niin seuraava vuosisata vedetään vielä tota tanhua. Kukas mukaan, se on sivulla viereen. Tää on kestänyt. Tää on sivulla viereen askel, kuulkaa. Pitkään. Ookkia vaan siitä vähän sen omanlainen, ettei se oo lumpistilla, mutta... Noniin, eteen taa! Sekin on hyvä. Sivulla viereen vielä nyt. Eteen taa. Sitten vedetään hanureita. Sivulla viereen. Eteetään. Vedä hanureita, vedä. Sitten hilseet pois ysäri. Ysäri klassikko. Sitten sivulla viereeksi näin. Eteetään. Hilset. Sit hanurit pyörii. Ja niin
suu määrin soiton pianen, kun se on liian väkevä, kun se on liian väkevä. What getting? Se iltan sitten. What getting? Se iltan sitten. Aikanaan ne tanssi häitä. What getting? Ei mitään yhtä päivää. Iltan sitten. Vaan vähintään 3, mielellään viikko. What getting? Sitten iltan sitten. Mennään vielä kerran, eiks niin? What getting? Sitten tanssitte. Mietihän kuin kestävä siirtyy ja käytiin viimeistä ja tanssittiin. Sitten vielä tanssittiin. Pikkuinen vielä, kun ei aivan meidän paikoissa. Sanotaan, että ihan sopan päällä. Tuottoiset tanssiryhmät ovat tuottojen tuottojen äitiäkin. Seinäpiä ja trikki. Sitten vielä tanssittiin. Sitten vielä tanssittiin. Minun käytiin autosien ja takinien pienä miehen tanssiminen. Suorittain katsoneissa ja mietittiin. Tuottiin yhden katsoi tosiaan. Toivottavasti liian kaiken. Voi mietitään kuin kestävästi yltyy ja käytiin viimeistä ei vielä tanssittiin.